Megatron. Löysit näköjään vanhan autopottitaajuuden siksi, että se oli kaivettu esiin. No, apujoukot ovat jo tulossa. Tietämättä mitä Decepticonit ovat kaivaneet, en taida nyt jäädä odottamaan. Näytä. Tuokaa se tänne. Hyvin varovasti. Megatron! En voi antaa sinun näpistää autobottijäänteitä. Paitsi että olet väärässä, Optimus. Neuvoisin todellakin laskemaan aseesi. Jollet sitten halua järkyttää kauhun tasapainoa. Ei voi olla. Kipinä imuri. Kovin vaatimaton, mutta kykenee imemään jokaisen kipinän toimintasäteellään. Ajatella, että sinä johdit minut sen luo, Optimus. Voi sanoisinko, Orion Pax johti. Sinun olisi pitänyt pysyä Decepticon kuoressasi. Sillä et käsitäkään, miten hyödyllisiä koodinmurtotaitosi olivat. Aivan liian lyhyen kumppanuutemme aikana. Soundwave, lähetä maasilta! Häiritkää heitä! Bumblebee! Huolehdi paketista! Mitä? Vai silmukka? Sinulla on röyhkeät otteet, Bumblebee. Optimus. Tuossa. Vanhan taajuuden lähde, jonka löysimme. Se on Ajakorin paikannin. Mitä autobottien paikannin tekee tuossa? Sodan aikana takavarikoidut A-luokan Decepticon aseet suljettiin holveihin Ajakonin alle. Sinne, missä olit arkistonhoitajana. Ajakon oli aikoinaan sekä kulttuurikeskus että tukikohta, jonne Megatron hyökkäsi, kun autobottien joukot olivat heikoimmillaan. Onkin loogista, että silloin kun Ajakonin odotettiin pian joutuvan vihollisten käsiin, nämä aseet haudattiin muualle, pois Decepticonien ulottuvilta. Tietenkin, paikannin lisättiin varotoimena, mikäli ei toivottu osapuoli löytäisi aseet. Kiitos tämän stunttikuskimme. Tämä menee meidän holviimme. Onkohan tämä mahdollisesti ainoa tieto, jonka Megatron sai? Arsi, tuo on hyvä kysymys. Ja pelkäänpä, että minä en muista. Optimus. Megatron käytti hyväksi muistinmenetystäsi. Mutta muusta emme tiedä kuin tästä kipinäimurista. Oletko ajatellut, että hän kenties vihjasi muuta? Vain kiusatakseen sinua. Se kipinäimuri oli jo käsissäni! Miksen poistanut muutakin kuin sen vakojan äänielimet, kun oli tilaisuus?
Tosiaan, Soundwave. Meillä on vielä 2 koordinaatit, jotka Orion paljasti meille ennen lähtöään. Katsotaan, mitä muita kadonneita aarteita mahdamme vielä löytääkään.